No niin, Kyyjärvi on kaatunut 3-1 ja erittäin hienon taistelun jälkeen. Ja alussa näytti siltä, että eihän betonimiehille pärjätä missään, että siellä tultiin niin kovaa. Mitkä on ensimmäiset kommentit? Sehän oli varmasti niin valmentajan unelma, että pääsi organisoimaan tuota peliä. Kyllä ehdottomasti tuossa näkyy varmaan tuossa lopun tuuletuksessa, niin kyllä tunteet kurkautu koko joukkoon sitä väinönsiä. Oli äärimmäisen kova päivä. Kyllä sen näki ja asenne oli taas jälleen kerran kohdalla. Kyllä nyt niin joukkoon näytti taas kerran, että on joukkueen isolla jillä. Että sieltä tultiin ehkä sen hienosti Jyrän alle jäänyt eka erän jälkeen niin tosi hienosti peliä. Sen jälkeen jopa hallittiin koko ajan 3 erää. Ja sitten tässä 4. kaveri tuli taas aika hyvin rinnarinnan, mutta edelleen näytettiin olevamme niin kuin henkisesti vahvaa. Kyllä, siinä näytti välillä, että kalapaliikilla yritettiin saada horjutettua tuossa nuoriso-osastoa, mutta eipä tainnut onnistua. Ei, kyllä tässä niinku sekä valmentajat että pelaat on ennenkin näitä juttuja katsellut, että ihan samalla tavalla kuin sillä vastapuolella. Se on sama, onko se mestaruusliiga vai ykkössarjataso, kun kokemusta löytyy. Ihan samalla tavalla taistelua näistä tilanteista. No, mites muuten, ketä sinä nostaisit ratkaisijoiksi vai kaikkiko, ketkä kentällä oli? No, sanotaan, että aika paljon niin ailahteli pelin sisällä, mutta kyllähän siinä niin tasaisia suorittajia läpi pelin, niin Härkäsen Henkan hyökkäyspeli oli jälleen vahvaa. Molemmat keskihyökkäät hyökkäsi hyvin, mikä taas tarkoittaa sitä, että passari pyöritti äärimmäisen monipuolista peliä. Ja sitten kyllähän tuossa 4. erässä niin aivan huikeita puolustuksia libero Antti Saaranen kopsi, että välillä tuntui, että omat kaverit uskovat, että vielä pystyy pallon nostamaan sitä ylös. Kyllä. Ja tuossa näytti vähän siltä, että siellä oli todellakin kova porukka ja näytti pitkä torjunta siellä, että alussa vähän oli hakemista, mutta sitten Jarsa pyöritteli sitä peliä sen verran mukavasti, että aukkoja alkoi löytyä. Kyllä siinä tosiaan, kun vaan aloitus saadaan nousemaan, niin kyllä meillä niin hyökkäystä varmasti riittää isompaakin torjuntaa vastaan. Kyllä. Ja varmasti nuo Henkan torjunnat Jaakko Aninkoa, niin söi miestä, että tänä päivänä torjuntapelikin oli hyvän näköinen. Kyllä saattaa, että Aningon Jaakko aika hyvin pehmiteltiin tänään. Normaalisti kovilla tehoilla pelaava kaveri, että tänään varmasti jäi aika pienille plussille loppuun. Kyllä. No, nyt sitten alkaa taas vieras peliputki tuossa ja vasta noin kuukauden päästä seuraavan kerran kotisaliin. Mitä lääkkeitä, mietteitä tulevaa? No, lähtötilanne on hyvä lähteä vieraspeleihin. Kukaan tuskin usko ja itsekin toivottiin, ehkä usko tällaisen pistesaalissa 4 ensimmäistä pelistä. Että nyt lähdetään tosiaan vieraisiin ja heti karu herätys Enonkoskella, mikä on meille perinteisesti ollut äärimmäisen paha paikka. Tai ihan kenelle tahansa pelata siellä. Niin taas seuraava kova mittari, että missä mennään. Kyllä. Ja se 7. pelaaja, tuo kotiyleisö oli tänään minusta niin aika fantastinen ja äänekäs. Aivan loistava. Varmasti videoklipeissä välittyy tunnelma, mikä täällä salissa on. Kyllä se on. Mahtava pelaaja, mahtava valmentaja. Kyllä. Kiitoksia Tomppa tästä ja toivotaan erittäin hyvää ja menestyksekästä jatkoa tähän syksyyn. Kiitos. Ja sitten vierainen Kyyjärven Kykypetsetin valmentaja Hannu Kalliojärvi. Äsken pelattiin kiihkeä, lämminhenkinen peli ja ensimmäisessä erässä näytti, että siellä on yksi ainut joukkue, joka tuli Kyyjärveltä ja pistää tämän susirajavolleen matalaksi. Mutta sitten vähän tilanne muuttui. Mitenkä näit itse tämän pelin etenemisen? No ehkä siinä vähän kävi semmoinen vanha-aikainen meille, että helposti tuli se eka erä. Ja kaveri ei päässyt tekemään niin kuin juuri mitään, meidän syöttö kulki hyvin. Mutta sitten taas vastaavasti lähti toinen erä, omat syöttövirheet ja muutamat semmoiset tiukat ratkaisut tuli kotijoukkueelle ja päästettiin 5-1 karkuun. Ja sen jälkeen meiltä niin häipyi semmoinen pelihuumori siinä, että keskittyminen karkasi jollakin lailla. Kyllä. Se on tuo taka-ajajan asema aina pikkusen vaikeampi kuin edellä menijä. Näin se vaan valitettavasti on, että semmoista totaali murenemista ei noin kokeneille joukkueille kuin Survo on, niin
tapahtunut sen jälkeen. Että he kokosivat, pelihän menee 3 erävoitosta. Se oli tietona heillä ihan hyvin, niin kuin oli kyllä meilläkin, mutta meillä jäi se ajatus sinne eka erään varmaan. Kyllä. No teillä on kokenut joukkue ja erittäin hyvätasoinen porukka. No ehkä taas niin kuin on saatu onnistuttu, niin kuin meillä on ollut tuuria noissa hankinnoissa ja saatiin piettyä viimevuotinen runko kasassa. Että tosin syyskuussa vasta päästiin niin kuin reenaamaan ja 1 turnaus pelattiin ennen sarja-alkua ja Vuorisen Kasperi tuli siihen ensimmäiseen sarja-avausotteluun niin meille aamureeneihin ja illalla oli sitten peli. Tätä nyt on mennyt tää pari viikkoa aika huipakkaa, että tulee 15 päivää 5. peli huomenna. Ja ei ole keritty paljon reenaamaan ja ollut tien päällä, että ehkä se tästä tasaan on sitten kauan aikaa. Niin, tässä olikin ennen peliä puhetta siitä, että tasan eikä onnenlahjat, eli nämä pelisysteemi ei välttämättä ole paras mahdollinen, mukavin mahdollinen, ei kohtele kaikkia samalla tavalla. No ei, kyllä Suomen karttaa on huono tai paikkakuntien sijaintia muuttaa, mutta ajatusta voisi ehkä niin kuin käyttää jo toukokuussa siihen, että kuinka pelataan. Ja tällä viikolla vasta liitto teki päätöksen, kuinka tämä runkosarjan jälkeen tämä sarja eteen, että mun mielestä niin kuin aika myöhään tullut, että en tiedä, pitäisikö palkkaa nostaa jollekin vai palkata henkilökuntaa lisää. Kyllä. No, mutta tässä pelissä, niin miten itse tulkitset pelin tason? Mitä mieltä olet ykkössarjan peliksi tästä? No mun mielestä kokenut molemmin puolin verkkoa oli liigakokemusta olevia miehiä ja se oli hyvä tasosta peliä, että ei siellä junnuvirheitä tullut ja lyömällä se pallo piti tappaa, että ei sinne niin kuin kevyet suoritukset ei auttanut joukkuetta tänä päivänä. Kyllä. Silloinhan se on viihdyttävää, kun pisteet tulee omalla suorituksella eikä vastustajan virheillä. Kyllä, ja tapahtuma oli mun mielestä erittäin hyvä ja näitä pitäisi olla niin kuin kehittää joka paikkakunnalla ja varmaan näin eteneekin, mutta mun mielestä se huomio pitäisi saada tähän sarjatasolle kanssa tuolla radiokadulla voimakkaammin niin kuin antaa tunnustusta. Kyllä, se on aivan totta, että lentopallofaneja on ilmaantunut paljon, mutta myöskin liiton pitäisi tähän reagoida, että meillä olisi kaikilla mukavaa. No kyllä se näin on ja niin kuin totesin tuosta, että jos sarjajärjestelmää puijaa lokakuun puolella ja ilmoittautuminen ja sarjamaksut on hoidettu toukokuussa, niin kyllä. Kaikki ei ole kunnossa. No, tästä niin varmasti mukava kuitenkin jatkaa ja lähteä kotiin ja ottaa huomenna pisteitä seuraavalta vastustajalta ja sitten seuraavan kerran tavataan siellä Kyyjärvellä. Joo, Susilauma on tervetullut ja kova vastus kyllä kotiin ja huomenna on meidän rakas vihollinen Kuutoset Vollo ja Kirill Slobodan on siellä valmentajana ja siinä on haasteellinen työpäivä, että ollaan puolen yön maassa kotona ja sitten huomenna on peli päälle, niin katsotaan kyllä. Miten pojat tokenee tästä reissusta. Näin on. Toivotaan parasta ja ei muuta kuin hyvää jatkoa ja pisteitä Kyyjärvelle hankkimaan huomenna. Samoin menestystä Survolle. Kiitoksia. Kiitti.